Itäsuomalaiset ovat hullaantuneet kuntoilemaan tanssien. Latinorytmit raikaavat jo monissa kuntokeskuksissa ja jumppasaleilla. Varauskirjat täyttyvät ennätysajassa ja ajassa uusia tanssiryhmiä perustetaan vilkkaasti. Tämä etenkin naisväen hullaannuttanut laji on nimeltään on levinnyt Suomeen kulovalkean lailla. Kuopiossakin aamutunti on melkein jo täpöten täynnä ja illalla väkeä varmasti tulee vielä lisää. Mikä ihme näissä rytmeissä oikein viehättää? Siitä pitää ottaa selvää. No tässä on ehkä semmoinen yleinen tanssin ilo. Tämä on aika reipasta ja sitten ei ole turhan monimutkaista ja tässä voi hyvin eri sykkeillä osallistua tähän ja tänään on osallistuttu. Katsoja kaupungilla on nähty usein liikkuvilla Helsingissä sellaisiin kuitenkin saattoi törmätä, kun Sibelius Akatemian opiskelijayhtyeet lähtivät ratikoihin etsimään rahaa. Homma aika ahtaassa ympäristössä. Kyllä.